No niin, hei, tervetuloa kaikki tähän kulttilavalle kirjamessuille. Mä oon tässä kirjailija, päätoimittaja Ari Turusen kanssa keskustelemassa printin tulevaisuudesta. Ja mä olen Emilia Miettinen, Voimalehden päätoimittaja, ja hän on siis tämän Le Monde Diplomatique ja Novaja Gazeta-lehden päätoimittaja, mutta varmaankin paremmin sinut tunnetaan armoitettuna kirjailijana, vai mitä? En mä tiedä armoitettuna, mutta ehkä jonkin sortin kirjailijana, kyllä. Kummasta päästä aloitetaan? Aloitetaanko lehdistön tilasta tai printtijournalismin tilasta vai kirjallisuuden tilasta? Aloitetaan lehdistöstä. Mä olin viime viikolla Pariisissa ja katselin näitä lehtikioskeja, otin valokuvia pariisilaisista lehtikioskeista ja vertasin niitä Suomen R-kioskien tilanteeseen. Niin Suomen R-kioski myy suklaapatukoita ja nakkimakkaroita, ja Pariisissa on ihan valtava määrä kirjoja ja lehtiä, siis ihan konkreettisia, tiedätkö, paperituotteita, joita voi ostaa sieltä. Ja mun mielestä mä olin ihan järkyttynyt siitä, mikä se tilanne Suomessa on suhteessa. Okei, Ranska on iso kielealue ja niin edespäin, mutta niin kun siellä oikeasti on printtituotteita saatavilla joka kadun kulmassa. Mulla on kuvallista todistusaineistoa siitä, että valtava määrä lehtiä ja kirjallisuutta myydään tavallisessa kadunkulmakioskissa. Mutta meidän R-kioskeissa myydään lähinnä Netflix-liittymiä ja tupakkasytkäreitä ja sitten nakkimakkaroita. Ja mä ihmettelen sitä, että tämä on olevina kuitenkin ollut paperiteollisuuden suurvalta. Niin täällä ei enää ole paperituotteita saatavilla muuta kuin ehkä vessapaperi. On, hei, meillä on ainakin kaksi tämmöistä pientä printtituotetta vielä olemassa. Mutta onko sulla siitä kärryä, että mitä siellä Ranskassa oikein tapahtuu? Siis tavallaan, että onko siellä se erilainen se kulttuuri vai onko se ihan puhtaasti numeroita? Siellä on enemmän lukijoita. Mä luulen, että ranskalaiset ei halua kauheasti niin kuin surffailla sillä tavalla omalla kännykällään, vaan että ne haluaa niin kuin istua siinä kadunkulmakahvilassa ja lukea jotain tiettyä printtiä. Se kuuluu siihen ranskalaiseen kulttuuriin. Ja sitten toisekseen myös se, että niin kuin Ranskassa ei ole näille lehdille arvonlisäveroa. Ne laski arvonlisäveron kokonaan vuonna 2014. Mutta Suomen hallitus nostaa kirjojen arvonlisäveroa ja laskee oluen veroa. Et en mä tiedä, mikä tämä lähtökohta tässä on ollut. Joo, siis tuosta päästäänkin sujuvasti siihen. Siis mun mielestä ihan ensimmäinen semmoinen toimenpide, mikä pitäisi aivan viipymättä tehdä, niin on se, että kirjojenkin, siis painotuotteiden alvi laskettaisiin nollaan, koska sillä olisi ihan mun mielestä mittaamattoman tärkeitä vaikutuksia siis myyntiin, joka ihan, ja tavallaan sitten se muissa yhteyksissä maksaisi itsensä takaisin, niissä tavallaan se menetetty alvi. Niin, mä ihmettelen sitä, että miksi me halutaan oikeasti tuhota tällainen niin kuin perinne meillä, että niin kuin me tehdään näistä niin kuin painotuotteista äärimmäisen kalliita. Ja mullahan on tilanne se, että joku mun kirja on myyty loppuun, mutta kustantaja miettii, että ottaako se uusintapainosta sen takia, kun paperin hinta on niin korkea. Ja musta on aika käsittämätöntä tässä maassa, joka on ollut tavallaan juhlittu paperiteollisuuden suurvalta, että meillä ei ole välttämättä edes varaa ottaa niin kuin uusintapainoksia. Ja se, että jos tilalle tarjotaan vain ainoastaan jotain äänikirjaa, josta kirjailija saa vain murto-osan, niin mulla on sellainen pelko siitä, että ei kannata kohta kirjoittaa kirjoja Suomessa, jos tilanne jatkuu tällaisena. Niin, no joo, onhan tässä siis tosi moni muukin asia jotenkin uhkaa kirjailijan tuloja tällä hetkellä. Niin kuin ihan siis viime päivinä, koko viikko on oikeastaan ollut juttuja siitä Näyttelijäliiton tai hallituksen kaavailusta Näyttelijäliiton vetoomuksesta. Musta on tosi mielenkiintoinen juttu, että jos ajatellaan, että tehdään äänikirja ja kirjailija yleensä saa parhaimmassa tapauksessa äänikirjasta keskimäärin voi tienata jonkun 3000 euroa vuodessa, niin näyttelijä, joka lukee sen äänikirjan, tienaa tonnin ja haluaa vielä lisäksi tästä saada itselleen vielä niin kuin tekijäoikeustuloja, niin tässähän niin kuin ajatellaan ehkä niin kuin lähinnä vain tiettyjen eturyhmien etua, mutta niin kuin tämä kirjailijan tekemä työ, niin sille ei kauheasti tässä tilanteessa, tässä keskustelussa ole annettu minkäänlaista arvoa. Ja se, että useammat myös niin kuin tällaiset äänikirjatuotannot on Helsingissäkin on studio, joka sanoo, että
kirjailija itse ei saa lukea näitä kirjoja. Tässä on ollut tavallaan Näyttelijäliiton ja tämän studion välinen hauska yhteistyö, joka johtaa siihen, että tässä niin kuin näyttelijät suojelee tavallaan oikeutetusti. Tietenkin Näyttelijäliitto ajaa erittäin hyvin omaa asiaansa, mutta kyllä tässä kirjailijat ja tietokirjailijat pitäisi myös niin kuin lähteä puolustamaan niin kuin sitä heidän kirjailijansa työnsä panosta. Ja tätä ei ole mun mielestä kauhean hyvin nyt osattu hoitaa Suomessa. Ja nyt mä en syytä sitä, että etteikö äänikirjoja saisi tehdä. Ongelma on se, että äänikirjajakelijat eivät kauheasti anna näitä royaltikorvauksia kirjailijoille. Ja niillä on myös pärstäkerroin, eli tavallaan tietty julkistyyppi, joka kirjoittelee ja lausuu erottisia runoja, saa paljon enemmän kuin tällainen tavis tietokirjailija niin kuin minä. Ja tätä pitäisi mun mielestä avata sitä, että mikä on se tulonmuodostus tässä taustalla. Mutta voin sanoa omalta kohdaltani, että mun tulot on tippunut viidennekseen äänikirjojen suhteen ja mä en edes halua. Vaikka mä itse teen äänikirjoja, mä oon äänikirjatuottaja, niin en haluaisi, että mun kirjoja tehtäisiin enää äänikirjoiksi. Jos tulonmuodostus on tätä luokkaa. Niin. Joo, ja ongelma mun mielestä, tai siis hyvin monestakin suunnasta, voi nähdä niitä ongelmia, mutta mun mielestä yksi asia on se, että se on alun alkaenkin jotenkin hinnoiteltu liian alhaiseksi. Esimerkiksi noi tommosten äänikirjapalvelijoiden tai äänikirjapalveluiden kuukausimaksut. Ihmiset on totutettu siihen, että he voi saada noin ilmaisia kuukausia ja sitten voi saada vaikka puoleen hintaan kuukausia. Ja sitten maksetaan täysi hinta, mikä saattaa olla niinku parikymppiä. Ja nythän sitä on vähän korotettukin, mistä sitten lukeva kansa on niin kuin pillastunut. Tuolla monissa Facebookin ryhmissä esimerkiksi marmatetaan siitä. Mutta, ja sitten samaan aikaan sanotaan, että totta kai kirjan asia on tärkeä, ja totta kai halutaan, niin kuin, ja kirjailijoiden pitäisi saada kunnon palkka, mutta mielestäni jossain vaiheessa, niin kuin, tai että siitä pitäisi olla sitten myös, niin kuin myös valmis maksamaan. Mutta kun on ihmiset, minäkin olen tottunut siihen, että se maksaa jonkun X määrän kuussa, jos se tuplattaisi yhtäkkiä, mikä olisi paljon reilumpaa kaikille tekijöille, niin totta kai se tuntuu hurjalta. Mä en niin kuin halua osoitella sormella, koska mä huomaan olevani itse siinä samassa ojassa. Niin mun mielestä se on alusta alkaen ehkä niin kuin jotenkin ongelmallinen se ansaintalogiikka siinä kaikille. No kyllä, nimenomaan. Ja meidät on totutettu ikään kuin hyvälle, itsekin on totutettu hyvälle. Mutta mä en haluaisi ajatella tätä niinku vastakkainasettelua, että on joku äänikirja tai printtikirja. Mun mielestä molempia tarvitaan, mutta se, että niinku nyt se vakava kysymys on se, että kannattaako Suomessa kirjoittaa kirjaa enää. Tämä on mun mielestä se ensiarvoisen tärkeä kysymys. Ja mun mielestä on ihan hölmöä ajatella, että kirjailijat, tietokirjailijat tai proosakirjailijat niin joutuisivat niinku elämään jonkun apurahan apurahoituksella. Eli kyllä mä toivoisin, että tämä olisi kaupallista, järkevää toimintaa, jossa niin kuin suosittu kirja myy hyvin ja että niin kuin suositulle kirjailijalle maksetaan sille kuuluva korvaus. Mutta tällä hetkellä äänikirjan tekeminenkin on jonkinlaista vähän kartellitoimintaa, että meillä on vain muutama harva studio, jotka saavat tiettyjä niin kuin EU-tukirahoja, joilla ne pystyy maksamaan näyttelijöille korvauksia. Ja joku studio vielä sanoi, että näitä kirjoja ei saa lukea mikään muu kuin näyttelijä. Eli mullakin, vaikka mä oon vanha radiotoimittaja, niin mulla ei periaatteessa, mä en pääsisi johonkin tiettyyn studioon edes lukemaan omaa äänikirjaa, kun mä en ole näyttelijä tai mä en kuulu Näyttelijäliittoon. Ja mun mielestä tätä keskustelua pitäisi niin kuin vähän niin kuin avata. Mä sanoin, että tässä on kyseessä vähän tietynlainen kartelli, joista ei ole kauheasti keskusteltu. Tuolla Norjassa on itse asiassa semmoinen järjestelmä. Kuulin juuri, että siellä ei saa 1,5 vuoteen tehdä painetusta kirjasta, niin kuin juuri ilmestyneestä painetusta kirjasta äänikirjaa, vaan siinä on semmoinen 1,5 vuoden suoja-aika, jonka jälkeen vasta ilmestyy sitten äänikirja. Se on mun mielestä jotenkin, siis, ja se on ollut siellä käsittääkseni alusta alkaen tämä järjestelmä. Nythän siitä nousisi ihan valtava myrsky, jos tämmöistä ehdotettaisiin täällä. Mutta se ei mun mielestä ole lainkaan hullumpi järjestelmä. No toi vähän kuulostaa pikkusen pelottavalta, että päätetään niin kuin jonkun asiakkaan puolesta, että saatko sinä kuunnella äänikirjaa vai pitääkö sun lukea ensin printti. Mutta toisaalta suuressa maailmassahan ensimmäinen kirja on yleensä ollut kovakantinen ja sitten toinen
toinen painos on sitten niin kuin pokkari. Että tavallaan on siinä niin kuin tietynlainen idea. Ja mä vaan toivoisin, että näitä kirjoja, siis tällaisia räplättäviä kirjoja olisi saatavilla. Mutta tällä hetkellä, nythän täällä on ollut kauheasti keskustelua jopa siitäkin, että menee kirjakauppaan, niin siellä myydään niin kuin kaiken näköisiä muita oheiskrääsä tuotteita, mutta ei niin kuin kirjoja. Eli mun on niin kuin vaikea vain ymmärtää se, että miksi me ollaan niin kuin itse ajauduttu tällaiseen tilanteeseen tässä maassa, joka juhlii sitä, että meidän niin kuin lukutaitoprosentti lähentelee 100. Niin missä on meidän, niin kuin, miksi me ollaan kadotettu tämä suhde tällaiseen niin kuin kirjallisuuteen tai kirjoihin ylipäätään. Asuntomessulla meillä on niin kuin esitellään uusia taloja tai huoneistoja, niin niissä ei ole enää kirjahyllyä. Kirjahylly alkaa olla abstrakti käsite tässä maassa, mikä on mun mielestä aivan kauhistuttavaa. Niin, tai se on semmoinen yksi hylly, missä on yksi kirja. Se on sisustuselementtinen. Niin, kiva taide, joku kahvipöytäkirja laitettu sinne. Joo, mutta niin tuo äänikirjo, tai siis tuosta printtikirjasta vielä, että onhan se toki saavutettavuuskysymys sitten tavallaan, että se Norjan malli ei ole siinä kuitenkaan toimiva, että jos jollakulla on vaikeuksia, siis vaikka lukihäiriö tai muuta, jota ei välttämättä, mä en tiedä palveleeko Celia, sehän on niin kuin näkörajoitteisille ihmisille, niin mä en tiedä, että esimerkiksi lukihäiriöiset, niin hehän hyötyy tietysti äänikirjoista, että siinä on kyllä niin kuin vissit perusteet, että tehdään myös niitä äänikirjoja. Totta kai niitä pitää tehdä, mutta se, että niin kuin mun mielestä se tärkein kysymys on se, että kuinka paljon alustat on valmiita maksamaan kirjailijalle tekijänoikeus tai kustantajille sitä tuloa siitä äänikirjasta. Ja tätä ei ole mun mielestä avattu. Nyt ollaan vaan niin kuin ikään kuin vähän niin kuin enemmän tai vähemmän niiden alustojen armoilla ja heidän hinnoittelunsa armoilla. He ovat nykyään niin kuin se, puhutaan nyt sitten alustataloudesta, alustat päättää kuinka paljon maksetaan kustantajille heidän niin kuin kirjoistaan, äänikirjoistaan ja loppu jää sitten ehkä tekijälle, ehkä. Eli, ja sitten se, että tämä on mun mielestä sellainen keskustelun aihe, mitä pitäisi jatkaa, mistä pitäisi puhua, miten se tulonmuodostus tapahtuu. Mutta kun heillä on niin hurja hintakilpailu keskenään, niin eikö se tavallaan kuitenkin tule takaisin kuluttajaan, että mitä kuluttaja on valmis maksamaan? Vai jääkö sinne, istuuko joku vaikka Storytelillä tai BookBeatillä valtavan rahasäkin päällä? Nehän on siis pörssiyhtiöitä. Mutta on hyvä kysymys, en minä tiedä, en mä katsonut niiden niin kuin, talouslukuja. Mutta se, että niin kuin pitemmän päälle tämä johtaa siihen, että ala kannibalisoi itsensä. Ja olen jo jutellut aika monenkin tietokirjailijan kanssa, joka on sanonut, että ne ei enää halua, että heidän kirjoistaan tehdään edes äänikirjoja. Piste. Joo, mä voin ton myös täysin ymmärtää. Siis mähän olen itse tämmöinen vannoutunut printin lukija. Ja siis mä oon aina mun siskoni hän sanoo aina, että kirja on ystävä. Ja mulla on kotona siis paljon kirjoja ja niistä on aina tullut mulle tosi turvallinen olo. Mulla on semmoinen olo kotona, kuin mulla olisi siellä aina niin kuin tuhansia ystäviä koko ajan läsnä. Ja mä väitän, nyt mennään tämmöiselle foliohattuosastolle, mutta mä väitän, että siinä on myös siis itse siinä printtikirjan, onko se nyt media, formaatissa, niin siinä on jotain sellaista, kun se on sensorinen muutoinkin kuin vain kuuloaistin kautta. Sitä voi koskea, sen voi haistaa. Niin mä väitän, että kun printtikirjan lukee, niin siitä jää paljon vahvempi muistijälki kuin siitä, että vaikka katsoo jotain ruutua, joka haisee muovilta ja vilkkuu vähän, niin onko sulla tämmöinen yhtä bibliofiilinen suhde kirjaan esineenä? Kyllä, vaikka teen itse äänikirjoja, mun on hirveän vaikea niin kuin kuvitella, että jos mä hankin jonkun kirjan, että se olisi pelkästään äänikirja. Ei musta siihen, että kyllä se pitää niin kuin hankkia siihen omaan kirjahyllyyn. Ja se on vähän niin kuin toi äänikirja on mun mielestä kiinnostava siinä, että jos ajatellaan niin kuin vaikka oppimateriaalia tai mitä tahansa tietokirjaa, että miten sä hahmotat asioita. Me voidaan käyttää jotain Google Mapsia, kun me suunnistetaan jossain kaupungissa, mutta nyt jos sä levität kaupungin kartan esiin, mun mielestä on hienoa, että on sellaisia printtikarttoja, sä voit katsoa ja vetää niin kuin kynällä siihen, että minne sä oot menossa.
et sä hahmota oikeastaan niin kuin näiden niin kuin digivempaiden kanssa sitä kokonaisuutta kunnolla. Kyllä mä luulen, että se on meidän niin kuin sellainen hyvin arkainen juttu, että me tarvitaan jotain konkreettista tässä ja nyt viitattavassa olevaa objektia, oli sitten kartta tai kirja, että me hahmotettaisiin asioita vähän paremmin. Muuten me ollaan vähän tällainen digitalisoituneita ADHD-ihmisiä tällä hetkellä, joka näkyy myös meidän oppimistuloksissa, koulujen oppimistuloksissa. Räplätään kännyköitä ja edelleenkin käydään keskustelua siitä, että saako niitä kännyköitä tuoda luokkahuoneeseen, mikä on ihan absurdi keskustelun aihe ylipäätään. Mutta tämähän nyt johtaa siihen, että meistä on tulossa entistä enemmän pinnallisempia, lyhytjännitteisempiä ja meillä alkaa olla keskittymishäiriöitä. Ja tällainen kirjasto, joka tuoksuu vanhoille kirjoille, jossa on itämainen matto ja hiljaisuus, niin voi olla ehkä sellainen nykyajan tällainen, mitä mä nyt sanoisin, retriitti, jota suosittelen monenkin nuoren sukupolven edustajan käyttävän, jos on vain mahdollista. Onko Maunulan kirjastossa itämainen matto? Ei, se on liian moderni sellainen. Tuolla Virossa kuulin, siis itse asiassa tällä lavalla kuultiin eilen, että Virossa on sellainen, kun Iida Siimes haastatteli Kirjailijaliiton puheenjohtaja Ville Hytöstä, joka asuu tuolla Virossa. Hänen lapsensakin käy siellä koulua käsittääkseni. Niin siellä on sellainen malli, että siellä lykätään heti, siellä on ensinnäkin äidinkielen opetus, eli viron kielen opetus ja kirjallisuus erikseen oppiaineena. Ja lapsia siinä kirjallisuuden puolella niin kuin edellytetään, heille lykätään semmoinen 30 kirjan lastenkirjan pino jo ekana vuonna, että nämä luette. Ja sitten seuraavana vuonna, Hytönen kertoi tässä, että seuraavana vuonna heillä saattaa olla jo ihan hämmästyttävän paljon tietoa kaikista, niin kuin, siis semmoista kirjallisuuden, tavallaan lastenkirjallisuuden klassikoista. Että se alkaa tosi, tosi varhain se heidän matkansa siihen kirjallisuuteen myös, ei pelkästään lukemiseen. Ja mun mielestä siis Suomessa mun puolesta saisi palata ihan perusasioiden äärelle, siis lukeminen, kirjoittaminen ja sitten vähän voi olla matematiikkaa. Mä nyt humanistinakin sanon, että voi olla myös matematiikkaa, mutta lukeminen ja kirjoittaminen, ne on semmoisia perustaitoja, mitkä siis niistä ei pääse yli eikä ympäri. Ne on opittava, ne täytyy olla hallussa. 14%, siis oliko se nyt noin 15-vuotiaista Tenavista täällä Suomessa, tarvitsisivat selkokielisiä tekstejä, koska he eivät ilman mitään lukihäiriötä tai muuta, niin he eivät ymmärrä lukemaansa. Tässä on hyvä esimerkki, että ruotsalaiset on siirtyneet jo kouluissa käyttämään printattuja oppikirjoja, siis painettuja oppikirjoja. Ja tämä Viron esimerkki tukee tätä. Eli meidän naapurimaissa on otettu tämä niin kuin huomioon. Ja se, että Suomenhan niin kuin vahvuus ja heikkous on tuo insinööriosaaminen. Mun mielestä insinöörejä pitäisi päättää ihan kaikista asioista. Insinöörit osaa rakentaa hyviä jäänmurtajia, mutta niin kuin opetussuunnitelmia ei voi niin kuin pakko digitalisoida tai siis tehdä kaikesta niin kuin digi-digi. Eli nyt se, että tässä niin kuin tietynlaisessa teknohuumassa ollaan menty jo niin pitkälle, että meillä alkaa olla oppimishäiriöitä ja meillä alkaa olla huonoja tuloksia. Kyllä nuo esimerkit taas kuvaa sitä, että ehkä tässä on tulossa sellainen toivon mukaan sellainen rekyyli, että palataan johonkin sellaiseen vanhaan, ja se vanha on kestänyt yli 5000 vuotta, eli kirja, niin miksei sitä voi edelleenkin käyttää. Se on aika hyvä käyttöliittymä. Kyllä. Ja toinen siis tämä printtimedia, mitä me myös edustetaan, niin mulla on jotenkin semmoinen kaikille näille printtimedioille myös, niin kuin koko kulttuurialalle, niin voi olla aika vaikeat ajat edessä nyt näillä asetuksilla, mitä meillä on tällä hetkellä. Mutta mulla on jotenkin semmoinen olo, että sullekin tietokirjailijana, niin mun mielestä ei voi päästä irti ja luovuttaa siitä siis semmoisesta visiosta, mikä meillä on. Mikä sulla on kirjailijana, mikä sitten meillä on tätä journalismia tehdessämme. Pitää vaan uskoa siihen, että on riittävästi ihmisiä, joita tämä asia kiinnostaa. Se on jotenkin semmoinen asia, mistä ei vaan voi päästää irti, koska sitten me oikeasti ihan niin kuin voidaan siis
siis mikä se toinen vaihtoehto on? Luovuttaminen ja jäädään räplää Facebookiin. Se on se toinen vaihtoehto. Joo, siis kyllä niin kuin seuraava vaihe pitää olla, tai että tätä keskustelua pitää jatkaa. Tämä on hyvä, mitä nyt on käyty keskustelua äänikirjakorvauksista ja tekijän palkkioista ja niin edespäin. Ja tätä pitää jatkaa maailman tappiin. Mä tiedän, että Ranskassa tilanne on aika hyvä. Siellä myös valtiokin tukee tätä ja näkee tämän niin kuin tärkeänä asiana. Ja mä toivon, että me otetaan aika tämän luksushumputtelun. Niin, että myöhemmin pahimmassa tapauksessa kirjasta alkaa tulla luksustuote. Eli ne, joilla on varaa, niin hankkii tällaisen kirjan, jota voi niin kuin käännellä ja väännellä ja laittaa siihen omaan kirjahyllyynsä. Ja mun mielestä siihen ei pidä päätyä ikinä. Eli jatketaan keskustelua ja ollaan vähän raivokkaampia. Kyllä. Ja hei, sit ihan loppuun mä haluaisin Hannu Paloviita tästä nyt sujahti jonnekin, mutta siis mä haluaisin vaan kaikille kirjan ystäville sanoa, että Rosebud on helvetin hyvä kirjakauppa. Kaisaniemessä on sivullinen ympäri vuoden ja sieltä löytyy montako kymmentä tuhatta nimekettä sieltä löytyy. Muistaakseni 50 000, ja sitten kun siihen lasketaan tuo opiskelijakirjasto, Helsingin yliopiston kirjasto, niin tuollaisella 0,5 kilometrin alueella on eniten kirjoja kuin missään muualla Pohjoismaissa. Eli menkää Kaisaniemeen, menkää Rosebudin sivulliseen, menkää räpläämään kirjoja ja nauttikaa kirjan tuoksusta. Joo, koska siis sivullinen on tuossa, tai siis tämä Rosebudin kauppa on tässä vieressä, ja sen takia mä haluan sanoa tämän kaupallisen pienen tiedotteen tähän perään, koska se on paikka, niin kuin täällä koko messuhallissa tänä viikonloppuna, missä vielä uskotaan printtiin. Ja sanoisin, että Hannu Paloviita on semmoisen printin kuolematon soturi täällä Suomessa. Ja sellaisia ihmisiä mä ainakin itse katon ylöspäin ja niin kuin meen heidän vanavedessään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja printin hajuun. Pahoittelut kaupallisesta tiedotteesta, mutta en voinut olla sanomatta. Niin uploadit kirjalle. Hannu Paloviidalle. Sinne joo.